Aho puolestaan aloittajana Valepan joukkueesta ja se on tietysti kotijoukkueelle hyvä tilanne, koska tässä ottelussa ja erässä Aho on jo aloittajana kyntensä näyttänyt. Virheeseen ei ole varaa ja viivalleko menee, kyllä. Nyt on puolestaan linjatuomareista paljon vartijana siellä sitten Petri Mäki, jota Ojansivukin käy vielä tuossa tuijottamassa silmiin, mutta ei auta. Aho pistää Ässän kenttään. Valepa on kestänyt 2 eräpalloa, mutta kestääkö vielä sen 3? Tiilikainenkin vähän psyykkaa siellä linjatuomari Petri Mäkeä. Tuomarit ovat kovassa pinteessä ja Partiainen ottaa vähän tiikereiden miehiä puhutteluun. Ja punainen kortti, Olli-Pekka Ojansivu, punainen kortti. Se psyykkaaminen, se kostautuu. Petri Mäkeä vastaan kävi Ojansivu mielipiteensä ilmoittamassa ja nyt heilahtaa punainen kortti. Mitä lie käynyt sanomassa, mutta kyllä pallo nyt tuon kuvan perusteella näyttää aika lailla se viivan päällä olevan. Ja se tarkoittaa joka tapauksessa pistettä lisää. Toinen kyllä. Punainen. Ja Simo-Pekka Olli huitaisee seuraavaksi kuvan ulkopuolella, kun punaista näytetään. Huitaisee verkkoa. Nyt ovat tuomarit kyllä kovassa pinteessä. Tiilikainen valmentajana levittelee käsiään ja Olli puolestaan pudistelee päätään. Punainen on heilahtanut nyt 2 kertaa. Valepalla puolestaan suoraan sitten eräpallo. Eli tuli sekä Ojansivulle että Ollille se punainen kortti. 2 ilmaista pinnaa. Ojansivu lyö kuitenkin pelin tasoihin. 25-25. Eli ne punaiset kortit antoi Valepalle suoraan tuon eräpallotilanteen, jonka Ojansivu kuitenkin hoitaa tällä lyönnillä. Se tulee 3 metrin viivan takaa ja se riittää tasoittamaan. Kyllä sen raja jautii ja siinä pari pinnaa.